No niin, Koiviston kylän nuoriso teki tähän mulle oikein tilaa, kun tähän tuli, että sanokahan nyt sitä terveisiä kaikille. Terveisiä mummolle. No right, juu, kyllä. Mikäs toi harmaa peli on? No joo, siinä on hieno viiri. Kyllä. Mullakin olisi, täytyy varmaan ensi kesällä laittaa kans viiri, että itselleni kanssa. Joo, joku tämmönen. Ei mitään, hyvää viikonloppua. Kiitos. Joo, joo.